Lämpimästi tervetuloa tänne Kuopion tukikohtaseurakunnan Jumalan palvelukseen. Kiva, kun sinä pääsit mukaan. Saadaan viettää yhdessä helluntaita Jumalan kasvojen edessä. Minä olen Timosen Eija ja saarnassa meillä on tänä päivänä Liukkosen Jyrki ja musiikissa palvelee Miettisen Sirkku ja Kulhomäen Noora. Aloitetaan yhteisellä rukouksella. Kiitos Isä siitä, että me saadaan tänä päivänä olla tässä sinun kasvojes edessä. Kiitos Isä siitä, että sinä olet tämän päivän meille antanut ja me saadaan yhdessä kokoontua sinun kasvojes eteen. Herra, tänään on helluntai ja me saadaan odottaa Isältä tänä päivänä semmoista hengenuudistusta. Kiitos Isä siitä, että me saadaan pyytää, että Pyhä Henki, sinä teet tänä päivänä töitä meissä jokaisessa. Kiitos Isä siitä, että sinulla on lahjoja antaa omillesi. Kiitos siitä, että me saadaan yhdessä siunata tämä Jumalan palvelus, Jyrkin puhe, musiikki, rukoukset ja ihan toinen toisemme Jeesuksen nimessä. Aamen. Kaipaamme armahtajaa, rakkaudessasi virheemme siirtää.
uskon salaisuus, se on kirkkauden toivo. Taivas, josta näemme unta, valon valtakunta, Kristus meidän kanssamme. Kuinka häikäisevän kirkas, huikaisevan kaunis, ihmeellinen maa on se. Hän ei jättänyt meitä pimeään, siksi kiitämme hänen nimeään. Hän on ostanut meidät verellään. Se on uskon salaisuus, se on kirkkauden toivo. Taivas, josta näemme unta, valon valtakunta, Kristus meidän kanssamme. Kuinka häikäisevän kirkas, huikaisevan kaunis, ihmeellinen maa on se. Taivas, josta näemme unta, valon valtakunta, Kristus meidän kanssamme. Loistavaa. Aina kun Noora ja Sirkku laulaa, niin sitä tämmöinen herkkä kaveri kuin minä, niin aina puren hammasta yhteen ja etten paljoakaan itkisi kamera edessä. Sitten kovinkin särkisilmillä olisi vähän hankala olla. Mun nimeni on Liukse Jyrki ja todella hieno olla sinun kanssa tässä hetkessä. Radion välityksellä tai Usko TV:n välityksellä tai Facebookissa tai YouTube-kanavalla tai tukikohta.online.churchin kautta. Tiesitkö, että Jumala ei katso aikaan, ei paikkaa, vaan hän on kaikkialla läsnä. Ja sen takia me saamme iloita tässä hetkessä ja tietää varmasti, että hän on tässä meidän kanssamme. Rukoillaan vielä tähän alkuun ja sitten mä sanon sen, minkä koen sydämelle saaneeni. Herra, kiitos tästä hetkestä. Kiitos siitä, että sinä olet täällä meidän kanssamme. Kiitos siitä, että sä tiedät ihan jokaisen henkilön, joka kuulee nämä sanat. Ja sä näet sen henkilön, joka katsoo minua. Minä en häntä näe, mutta sinä näet. Ja kiitos siitä, että missä kaksi tai kolme kokoontuu sinun nimessäsi, niin Jeesus, sinä olet heidän kanssa. Eli sä oot meidän kanssa, Jeesus. Aamen. Luotu Jumalan kuvaksi ja kysymysmerkki päälle on ollut tämän kuukauden teema meillä. Me olemme puhuneet siitä, että meidän fyysinen olemuksemme ei ole Jumalan kuva, vaan enemmänkin hän on laittanut meihin jokaisen sielun, joka kaipaa päästä yhteyteen Jumalan kanssa. Liian usein ihmiset kautta maailman ovat yrittäneet etsiä maailman luojaa. Ja monestikin vähän vääristä paikoista. Tosin monet sadat miljoonat ovat löytäneet Jeesuksen. Jos sä haluat kerrata, mitä me ollaan puhuttu täällä tukikohdassa, niin voit katsoa ja kuunnella edelliset puheet Kuopion tukikohtaseurakunnan YouTube-kanavalta. Tänään me katsomme sitä asiaa, että miten Jumala vahvistaa oman kuvansa meissä. Ja miten se tapahtuu? Tänään on helluntai. Ja juutalaisille se merkitsi sitä, että se oli sadonkorjuun juhla ja lain antamisen juhla. Mutta kristityille se tarkoittaa päivää, jolloin 120 henkilöä noin kokoontui talon yläkertaan, ylähuoneistoon, jolloin kolmiyhteisen Jumalan kolmas persoona, pyhä henki, vuodatettiin näiden ihmisten päälle.
Ja nämä henkilöt näki tulisia kieliä, ne kuulivat semmoisen tuulen äänen. Ja tästä seurasi sellainen asia, että kun nämä ihmiset rupesivat puhumaan kielillä, jota he eivät niin kuin ymmärtäneet. Ja todennäköisesti aikamoinen mekkala siellä on ollut, koska ulkopuolella talon tai tämän ylähuoneen juutalaisten helluntaipäivänä niin ihmiset kuuli tämän, jotka oli tulleet ympäri sen aikaista maata tai maailmaa kokoontuneena tähän helluntaina Jerusalemiin. Ne kuulivat, että nyt puhutaan heidän omaa kieltä. Ja apostolien teoiden toisessa luvussa tämä kerrotaan, että mitä siinä tapahtui. Että tosi monet ihmiset kuulivat oman kielen puhuttavan ja se aiheutti paljon semmoista hämmennystä. Ja siitä seurasi se, että Pietari, joka oli vähän aikaa sitten kieltänyt Jeesuksen, tuli täyteen rohkeutta ja nousi ihmisten eteen ja alkoi puhua Jeesuksesta ja ilosanomasta. Ja tämän seurauksena 3000 ihmistä tuli Jeesuksen omaksi. Tämä ei ollut yksittäinen tapahtuma. Pyhä Henki vaikutti aktiivisesti heidän rukouksissa ja teoissaan. Pari lukua eteenpäin apostolien teoiden neljännessä luvussa jakeessa 30 me saamme todistaa tai lukea seurakunnallisen rukouksen. Jae 30 sanoo näin: ojena kätesi niin, että sairaat parantuvat ja tunnustekoja ja ihmeitä tapahtuu sinun pyhän palvelejasi Jeesuksen nimen kautta. Kun he olivat rukoilleet, vavahteli paikka, jossa he olivat koolla, ja he kaikki täyttyivät pyhällä hengellä ja puhuivat rohkeasti Jumalan sanaa. Jumala täytti ihmisten kaipaavat sydämet. Ilman pääsiäistä ei ole helluntaita. Ilman Jeesuksen kuolemista meidän syntien vuoksi ei ole Jumalan kosketusta meidän sydämiin. Me kaivataan Jumalalta konkretiaa. Ja mä olen tuntenut ja uskon hänen, joka on konkreettinen Jumala. Kaikki avautuu katumuksesta, syntien tunnustamisesta ja niiden hylkäämisestä. Kun Jumala puhdistaa sydämen, hän voi täyttää sen hengellään. Mutta niin kauan kuin Raamattu on vain todella hyvä historian kirja, niin se ei oikeastaan avaudu. Raamatun eli Jumalan sanan voima piilee uskossa. Kun me luemme mitä ja näemme saman käytännössä, niin silloin meidän usko alkaa vahvistumaan. Tämä on ainakin meikäläisen elämässä kokenut monta kertaa. Mä oon huomannut, että kun mä oon lukenut Raamattua, ja sit mä oon nähnytkin, että wow, Jumala toimii samalla tavalla kun hän toimi 2000 vuotta sitten, niin se usko kasvaa. Eli Jumala haluaa vahvistaa omaa kuvansa meissä. Raamattu ja historia osoittaa, että ihmisten odotus Jumalaan kohtaan on palkittu ja se palkitaan. Äsken mainitsemassani apostolien tekojen toisessa luvussa, jakeessa 1, sanotaan, että ne 120 ihmistä rukoili ja Jumala täytti ne kaipaukset, kaipaavat sydämet. Apostolien teon 10. lukussa jakeessa 44 Rooman sadamiehen päällikön kodissa kokoontui ihmisiä ja he kaipasivat Jumalaa. Ja Jumala tuli ja täytti heidän kaipaavat sydämet ja Pyhä Henki tuli heidän elämäänsä niin, että he alkoivat puhua uusilla kielillä. Opetusneuvos Jouko Ruohomäki, jonka opetuksessa itsekin olen saanut olla, hän kirjoittaa karismaattisuuden kutsu kirjassaan seuraavaa. Apostolien jälkeinen historia ei vahvista, että yliluonnolliset armoilahjat olisivat rajoittuneet vain apostoliseen aikaan. Eli se on tätä päivää. Jumala on eilen, tänään ja ihankaikkisesti sama Jumala. Satoja vuosia ennen
kun nämä helluntaipäivän tapahtumat koettiin. Profeetta Jesaja sanoi näin, 32:15. Näin on Hamaan siihen asti, kunnes meidän päällemme vuodatetaan henki korkeudesta. Silloin erämaa muuttuu puutarhaksi ja puutarha on metsän veroinen. Ja erämaassa asuu oikeus ja puutarhassa majailee vanhurskaus. Sanat asuu ja majailee antaa ymmärtää, että tilanne on pysyvä. Eli kun Pyhä Henki tulee asumaan ihmiseen, se merkitsee, että Jumala on puhdistanut hänen sydämensä. Hänen syyllisyytensä on otettu pois, sinä ja minä. Me taatusti ansaitsisimme tulla tuomituksi. Mutta Jeesuksen sovitustyön tähden meidät on julistettu syyttömäksi, eli vanhurskaiksi. Matteus 5:8 sanoo näin. Autuaita ovat puhdas sydämiset, sillä he saavat nähdä Jumalan. Autuaita ovat puhdas sydämiset, sillä he saavat nähdä Jumalan. Tämä samainen Jouko Ruohomäki sanoi puheessaan kesällä helluntaiseurakuntien konferenssissa 2012 seuraavasti. Pyhän Hengen kastetta pitää aina edeltää sydämen puhdistus. Ja Pyhän Hengen kastetta pitää seurata sydämen puhtaus. Nykypäivänä meitä koukutetaan tosi monella eri asioilla. Ja nyt mä haluan antaa vinkin, millä sä voit niin kuin välttää sitä, että sä aina kompastut samaan asiaan. Jos sä haluat päästä eroon asiasta, johon sä aina kaadut, niin voit kokeilla seuraavaa. Kirjaa se asia ylös. Kirjaa myös se asia, miten se vaikuttaa sun elämään. Ja kirjoita, että miten sinä voit estää sen, että sä itse kaatuisi siihen. Kirjoita tämä paperille ja pidä lappu lähelläsi. Ja lue sitä ajoittain itsellesi. Ja varsinkin silloin, kun sä meinaat taas kompastua. Silloin sä oot itsellesi opettaja ja mentori. Jatketaan. 1900-luvun alussa, 1904-1905, Walesissa tapahtui ennen kuulumatonta järisyttäviä asioita. Jumalan Pyhä Henki osoitti vahvaa toimintaa. Lyhyessä ajassa kymmeniä tuhansia ihmisiä kääntyi Jumalan puoleen. Uusien jäsenten määrä seurakunnassa pelkästään Walesin alueella nousi jopa 100 000. 5 vuoden jälkeen seurakuntaa oli jäänyt 70 000. J. Edwin Orr kertoi tutkimuksesta, jossa noin 5 miljoonan ihmisen kerrotaan tulleen uskoon ympäri maailmaa 2 vuodessa. Eli puhutaan aivan merkittävästä mullistuksesta. Kerrotaan, että Walesin yhdessä kaupungissa muun muassa poliisilla, kun niillä vähän loppuneet hommat, ei tarvinnut ketään laittaa putkaa eikä näin päin pois, niin poliisilla oli kuoro, itse asiassa 3 semmoista pientä lauluryhmää, joka kiersi sunnuntaisin eri kirkoissa laulamassa. Sanotaan, että vuodessa alkoholismi oli puolittunut. Minäpäs luen tästä pienen pätkän. Tykkään lukea historian kirjasta tai historian kirjoista niin kuin faktaa. Ja tästä sanotaan tässä karismaattisuuden kutsukirjassa seuraavaa. Eräs F.B. Meyer-niminen presbyteeripastori kirjoitti Walesin herätyksestä seuraavaa. Olemme nähneet ja kuulleet asioita, jotka ovat paljastaneet henkimaailmaa ja jotka ovat totaalisesti erilaisia stereotyyppistä uskonnollista muodoista, joita olemme tottuneet seuraamaan. Ne ovat ohjanneet meitä uuteen maailmaan tai sanoisimmeko siihen vanhaan maailmaan, jonka helluntai aloitti ja josta ensimmäinen korintolaiskirjeen 12. luku on esimerkkinä. Pyhän Hengen persoona ja työ ovat mukana jokaisessa rukouksessa ja jokaisen kielellä. Hurskaiden ihmisten tukahdettu voima, jota on liian kauan pidätetty, on riistäytynyt vapaaksi. Tämän kaiken edessä saarnaajat ovat hiljaisia.
Eräs henkilö kertoi minulle, että hänestä tuntuu, että asiat eivät enää koskaan tule olemaan niin kuin ne ovat olleet, ja että Pyhän Hengen puheelle täytyy sallia ilmaisuvapaus pyhitettyjen huulien kautta. Samaan aikaan, kun tätä tapahtui, Los Angelesista siellä töitä tekevä englantilainen pastori Joseph Smale kävi vierailemassa lomallaan täällä Walesissa. Ja hän halusi ihan samaa niin kuin kotiseurakunnassaan. Kun hän palasi sieltä lomalta Walesista, hän innosti seurakuntaa aloittamaan rukouskampanja ja herätyksen odottamisen. 1905 he kerkäsivät rukoilla noin 15 viikon ajan putkeen, eli semmoinen niin kuin rukouskampanja. Kun sen kirkon johtokunta sai tarpeeksi herätyksen odottamisesta ja irtisanoivat Smailin. Mutta Smail perusti toisen seurakunnan, kun 200 seurakuntalaista halusi jatkaa rukousta. Ja kun tämä rukouskampanja oli menossa, niin saman aikaan tai vähän sen jälkeen samassa kaupungissa William J. Seymour, musta mies, rotuerottelun aikana julisti rukoustilaisuudessa, että kaste hengessä ei tuonut puhtautta, vaan se voimaannutti palvelutehtävään. Ja pienten mutkien kautta normaalissa talossa yksi mies täyttyi Pyhällä Hengellä, puhuen vierailla kielillä. Sitä seurasi muutaman ihmisen joukko. Ja muutamassa päivässä Bonnie Brae kadulla kokoontumiset alkoivat jo näkyä katukuvassa. Ja siihen virkavalta tarttu. Ja heidän piti keksiä virallinen kokoontumispaikka, jonka he löysivätkin Los Angelesin laitamilta tämmöiseltä kuin Asusa kadulta osoitteesta 312, jonka ne siivosivat, kun se oli ihan romukunnossa. Samoina päivinä San Franciscossa tapahtui ihan kauhistuttava maanjäristys, jossa kuoli hirveästi ihmisiä. Mutta tästä maanjäristyksestä oli profetoitu etukäteen. Ja se oli myös myötä vaikuttamassa siitä, että ihmiset alkoivat etsimään Jumalaa. Ja tästä alkoi noin 3,5 vuoden Pyhän Hengen aika, jossa oli myös paljon inhimillisyyttä mukana. Mutta tuhansittain ihmisiä parani. Ja se liike levisi ympäri maailmaa, myös Suomeen. Miten tämä vaikuttaa suomalaisuuteen, mitä mä nyt kerroin teille? No se vaikuttaa niin, että vähän elämänsä leipääntynyt kaveri Thomas Barrat lähti varainkeruukampanjaan tuonne USAn puolelle. Hän etsi Pyhän Hengen kastetta omaa elämäänsä. Ja tämä metodistipastori ei päässyt koskaan Asuskadulle, mutta meni New Yorkiin ja rukoili siellä ja kaipasi Jumalan kosketusta. Ja hän sai mitä halusi ja Jumala täytti hänet hengellään. Ja hän palasi takaisin Norjaan ja 1911, kun itse asiassa lestadiolaiset narvalaiset oli niin monta kertaa pyytäneet häntä, lähettivät kirjeitä ja vaativat häntä tulemaan. Hän tuli Suomeen vierailulle. Ja ihmiset alkoi kokoontumaan eri kirkkokunnista, jotka pyytivät niin kuin Jumalaa koskettamaan heitä. Ja siitä itse asiassa muodostui helluntai-herätys. No miten tämä helluntai-päivän merkitys tässä ajassa, sinun ja mun elämässä, mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että Jumala täyttää kaipaavat sydämet. Luukas, 11. luku jae 13, sanoo näin. Jos siis te, eli Jeesuksen sanoja, jos siis te, jotka olette pahoja, osaatte antaa lapsillenne hyviä lahjoja, kuinka paljon ennemmin taivaallinen isä antaa Pyhän Hengen niille, jotka sitä häneltä anovat? Pyhän Hengen täyteys ei ole minun keksimä juttu. Ei ole meidän seurakunnan keksimä juttu, ei ole meidän herätysliikkeen keksimä juttu, ei ole suomalaisten keksimä juttu, eikä ole edes kenenkään ihmisen keksimä juttu, vaan se on Jumalan aikaansaannos. Raamatun sanan mukaan toimimista on ollut kaikkialla maailmassa, kaikissa kirkoissa.
ja jotka haluavat elää Jumalatahdon mukaan. Nyt mä luen pätkän lisää suomalaisesta historiasta, tästä samaisesta historian kirjasta. Tutkijoiden mukaan lestadiolaisessa alkuherätyksessä on esiintynyt myös kielellä puhumista ja hurmossaarnaamista. Lestadiolais itse kertoo heränneiden kokemuksista, jolloin nämä ovat nähneet näkyjä ja puhuneet kielillä. Mä muistan itse noin 30 vuotta sitten. Mä olin semmoinen noin 9. luokalla oleva nuori mies, elämää täynnä. En ollut mitään koiruksia hirveästi elämässä tehnyt, enkä ole senkään jälkeen ainakaan todistetusti. Niin mä muistan, me oltiin jossain tämmöisessä rukoustilanteessa. En muista, että rukoiliko mun puolesta kukaan vai eikö. Mutta yhtäkkiä mä huomasin, että mä tuotan jotain tekstiä, jota mä hallitsen, mutta mä en ymmärrä. Ja mä tajusin heti, että mähän puhun kielillä. Eli Pyhä Henki oli täyttänyt minut ja mä puhuin kielillä. Jumala täytti minun kaipaukseni. Jumala täyttää kaipaavat sydämet. Jumala vahvisti minun uskoa ja vahvistaa edelleen. Jumala haluaa vahvistaa kuvansa meissä. Raamattu sanoo, että jokainen häneen uskova on Pyhän Hengen temppeli. Mitä tämä tarkoittaa? Tämä tarkoittaa sitä, että Jumala asuu jo meissä henkensä kautta, mutta hän haluaa vielä täyttää meitä. Ehkä me länsimaisina kristittyinä me jotenkin helposti turvaudutaan meidän hyvinvointiin, vaikka nyt tänä keväänähän tämä hyvinvointi on Suomessakin rapistunut aika paljon, koska on niin paljon ihmisiä, joita on tämä epidemia koskettanut ja me ollaan syvästi pahoillaan heidän puolestaan ja rukoillaan ja olen itsekin rukoillut paljon joka päivä Suomen kansan puolesta ja niiden ihmisten puolesta, jotka tässä asuu, tässä Suomessa. Mutta Jumala haluaa täyttää kaipaavat sydämet. Savosta 1796 kerrotaan näin. Savon herännäisyyden alku liitetään vuoden 1796 Iisalmen pitäjän Savojärven kylän spontaanin helluntai-tapahtumaan, josta L.J. Niskanen muistokirjassaan kertoo paavoruotsalaisen sanelun mukaan seuraavaa. Vuonna 1796 tapahtui erinomainen Jumalan rakkauden ja laupiuden osoitus ihmisten herätykseksi Savonmaassa, Kuopion maaherran läänissä, Iidensalmen pitäjässä ja Savojärven kylässä. Ja tämä sai alkunsa sillä tavalla. Kahden talon väki oli työssä heinäniityllä, niin Pyhä Henki lankesi heidän päällensä yhtenä päivänä niin voimallisesti, että he kaatuivat maahan niin kuin kuolleet, ja he näkivät siinä taivaallisia, erinomaisia näkyjä, ja he puhuivat eri kielillä, joita Henki heille opetti, niin kuin apostoliitten aikana, ja saman vuotena levesi muihinkin kyläkuntiin vähittäin, ja joulukuussa oli heidän lukunsa jotenkin suuri. Ja silloin he saivat pitää erinomaista iloista juhlaa, niin kuin ne 3000 sielua, jotka Pietarin saarnan kautta heräsivät. Ja tämä tapahtui Suomessa myös. Raamatun tekstiin takaisin. Apostolien tekojen 19. luvussa jakeessa 1 kerrotaan seuraavaa. Kun Apollos oli Korintissa, Paavali kulki ylänköseutujen läpi ja tuli alas Efesokseen. Siellä hän tapasi muutamia opetuslapsia ja kysyi heiltä, saitteko Pyhän Hengen, kun tulitte uskoon? He vastasivat hänelle, emme ole edes kuulleet Pyhästä Hengestä. Ja kun Paavali pani kätensä heidän päälleen, jae 6, Pyhä Henki tuli heidän päälleen ja he puhuivat kielellä ja profetoivat. Heitä oli kaikkiaan noin 12 miestä. Nämä 12 miestä uskoivat Jeesukseen. Mutta heiltä puuttui olennainen asia, Pyhän Hengen täyteys. Jos olen oikein ymmärtänyt, niin Jumalan sana puhuu vahvasti sen puolesta, että jokaisen, joka Jeesuksen uskoo, hän saisi täytettyä, tai
tulla täytetyksi pyhällä hengellä. Jumala ei ole vain historian Jumala, vaan Jumala on tätä päivää. Hän on siellä, missä 2 tai 3 kokoontuu hänen nimessään. Ja katotko sinä tätä nyt livenä tai jälkilähetyksenä, niin Jumala on siellä just sinun kanssa. Hän näkee ja kuulee, missä sä kuulet tätä tai kuuntelet tätä puhetta. Ja mä uskon sitä, että Jumala haluaa puhua just sun sydämeen. Ja Jumala haluaa vahvistaa omaa kuvansa sun elämässä. Koska hän tuntee sinut ja hän tuntee sun elämän. Hän haluaa auttaa sinua ja johdattaa sinun elämääsi. Jos sä et tunne Jeesusta henkilökohtaisesti, niin sano hänelle, anna minun syntini anteeksi. Tule elämäni Herraksi. Aamen. Jos sä sanoit tämän rukouksen, niin mä sanon sulle pastorina ja julistan sulle synnit anteeksi. Ja nyt me rukoillaan. Herra, kiitos tästä hetkestä. Kiitos siitä, että sinä tiedät jokaisen henkilön. Herra, me ollaan tässä sinun edessäsi. Kiitos siitä, että sinä tiedät meidän menneisyyden, tämän hetken ja tulevaisuuden. Herra, mä pyydän sitä, että sinä tulet meille konkretiaksi. Että sä et ole vaan teorioita meidän elämässämme, vaan kiitos siitä, että sinä olet todellinen. Ja Herra, kiitos siitä, että sinä haluat myös täyttää sinun hengellä. Herra, niin kuin 2000 vuotta sitten, vajaa 2000 vuotta sitten, sinä ensimmäisen kerran tulit ihmisten sydämeen täyttää heidät sinun hengelläsi. Niin kiitos myös siitä, että sinä olet täällä sama Jumala, sama pyhä henki. Herra, sinä voit täyttää kaipaavat sydämet. Ja kiitos siitä, että sinä sen teet. Kiitos siitä, että sä oot todellinen. Ja Herra, kiitos siitä, että olet täällä meidän kanssamme. Aamen. Siunasta sun elämää ja kaikkia hyvää. Moi. Kaikki sen, pyhä.
Kiitos, että olit mukana. Oli ilo kohdata yhdessä Jumalaa. Tulethan ensi sunnuntaina myös samaan aikaan. Siunataan tässä vielä toinen toisemme lopuksi. Kiitos Isä siitä, että me saatiin olla sinun kasvojesi edessä ja me pyydetään siunausta tulevaan kesään. Me pyydetään sitä, että sinä täytät meidän sisäisen janomme. Niin kuin Jyrkin saarnassaan äsken puhui. Kiitos siitä, että jokaisen, joka koululaisen, joka lähti nyt lomalle, niin sinä heitä varjelit ja pidät huolta. Kiitos Isä siitä, että saamme tästä lähteä iloiten, palvellen elävää Jumalaa. Jeesuksen nimessä. Aamen. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan. Ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme. Joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta. Kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin. Astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista. Astui ylös taivaisiin. Istuu Jumalan Isän kaikkivaltian oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän.